Tervetuloa oppimaan, kuinka neulotaan villasukan kantapää. Ennen kuin ryhdytään neulomaan kantapäätä, tarkistetaan, että kaikilla puikoilla on yhtä monta silmukkaa. Kantapää neulotaan ensimmäisen ja viimeisen eli 4. puikon silmukoilla. Puikkojen laskeminen aloitetaan kerrosten vaihtumiskohdasta. Kantalappu neulotaan edestakaisin 2 puikolla. Oikealla puolella oikeaa ja nurjalla puolella nurjaa. Nurjalla puolella ensimmäinen silmukka nostetaan neulomatta, toinen neulotaan nurin ja 3. taas nostetaan neulomatta. Muista, että lanka jää työn eteen. Näin jatketaan. Joka toinen neulotaan, joka toinen nostetaan neulematta. Oikealla puolella ensimmäinen silmukka nostetaan neulomatta. Sitten neulotaan loput normaalisti oikein. Näin muodostuu vahvistettua neuletta. Muista nostaa aina ensimmäinen silmukka neulomatta. Ja taas joka toinen nurin ja joka toinen nostetaan neulomatta. Ja lanka jää työn eteen. Kun ensimmäinen silmukka nostetaan neulomatta, muodostuu kantalapun reunoihin kauniit 2 kerroksen korkuiset reunasilmukat. Kun näitä on kummassakin reunassa yhtä monta kuin yhdellä puikolla silmukoita, aloitetaan kantapohjan neulominen. Kantapohjaa varten silmukat jaetaan 3 puikolle. Keskimmäiselle puikolle jätetään parillinen määrä silmukoita. Kavennukset aloitetaan oikealla puolella. Ensimmäinen puikko neulotaan viimeistä silmukkaa lukuun ottamatta. Se siirretään keskimmäiselle puikolle ja neulotaan sen ensimmäisen silmukan kanssa yhteen, jolloin saadaan oikealle kallistuva kavennus. Myös keskimmäisen puikon silmukat neulotaan viimeistä lukuun ottamatta. 3. puikon ensimmäinen silmukka neulotaan ja äsken neulomatta jätetty silmukka vedetään sen yli, jolloin syntyy vasemmalle kallistuva kavennus. Tämä neulotaan nurin yhteen reunapuikon ensimmäisen silmukan kanssa. Työ käännetään, ensimmäinen silmukka neulomatta ja keskimmäisen puikon päässä neulotaan jälleen sen viimeinen ja sivupuikon ensimmäinen silmukka yhteen. Työ jatkuu siis siten, että vain keskimmäistä puikkoa neulotaan ja sen viimeinen silmukka aina neulotaan yhteen sivupuikon ensimmäisen kanssa. Näin syntyy kupera kantapää. Poimi kantalapun
vasemmasta reunasta puikon ja langan avulla jokaisen nostetun reunasilmukan kohdalta yksi silmukka ja etene samaa silmukkaketjun reunaa pitkin. Neula 2 seuraavaa puikko. Oikein. Sukan terä on sileä neuletta. Jatka silmukoiden poimimista toisesta reunasta. Tarkista, että silmukoita tulee saman verran molempiin sivuihin. Jätä viimeinen poimittu silmukka neulomatta ja neulo se yhteen seuraavan puikon ensimmäisen silmukan kanssa. Tee samoin viimeisen silmukan kanssa. Siirrä se ensimmäiseksi silmukaksi sivusilmukoiden kanssa samalle puikolle. Ja neulo 2 ensimmäistä silmukkaa siis yhteen. Siirrä silmukka takaisin yläpuolen silmukoihin. Neulo sitten yksi kierros ilman kavennuksia. Välikierroksen jälkeen kavenna taas samoin kuin aikaisemminkin. Yksi sivusilmukka yhden päällipuolen silmukan kanssa yhteen. Pidä huoli, että neulotut silmukat pysyvät samana päällipuikolla. Tässä vaiheessa kavennetaan just niitä sivusilmukoita. Kavennuksia jatketaan niin kauan kunnes työssä on saman verran silmukoita kuin sitä aloitettiin. Kavennukset näkyvät kauniina silmukkaketjuna. Nyt sovitetaan. Katsotaan, tuliko hyvä. Hyvältä tuntuu ja näyttää, eikös vaan?